Terveiset vaan teille kaikille. Mä oon Pate Suomen Groupista. Ja mä pelaan tällä peliä nimeltä Slender Hospice. Tämä peli ei ole mukavinta pelattavaa maailmassa. Sieltä 8-käsisiä olioita. Slender. Eikä tässä siis pitää kerätä 8 linjaa, tai siis nimeä tässä tapauksessa 16 sanaa ja always look back. Nope, nothing. Nothing still. Takanani ei ole mitään, ole hiljaa. Cannot run, cannot hide. There's nothing behind. Toi muuten rimmas. Ja nousenpas pois siitä päältä. Eikä nyt toimisesti sitten 4 tai 6 linjaa. Täällä ei oo mitään. Mikä sä oot? Hello? What's up, bro? Jaha. 6 linjaa. Ja musiikki. This piano music is kind of catchy. The rhythm. The music is sexy and enough. Selän takana on kiimainen runkkari. Tai no, kiimainen pianisti. Repeilee tuossa Eetu Skyrim situationille. Oppas, note. Wait, 8 lainia. Siellä on trollmeiset! Beautify is here. Rapist number.com. Penis, not JPG. You mad, bro? Yes, I am. What's up, bro? I'm draping on the wall and he cannot kill me. Cause I'm draping the wall. I'm ripping the wall and I'm singing the song and disturbing the Joo. Toi Slender Hospice. Moikka. 10 linjaa ekalla yrityksellä. Se oli siinä. Ja mä olin Pate Suomi Groupista. En jatka.